Avaa inhalaattori asettamalla toisen käden peukalo sille osoitettuun kohtaan. Liuuta painiketta mahdollisimman pitkälle itsestäsi poispäin. Kuuluu naksahdus. Samalla suukappaleeseen avautuu pieni aukko. Pidä inhalaattoria niin, että suukappale on itseesi päin. Työnnä annosvipua mahdollisimman pitkälle itsestäsi poispäin. Kuuluu naksahdus. Annos on nyt valmiina inhaloitavaksi. Aina, kun työnnät vipua, vapautuu annos. Älä työnnä vipua turhaan, koska tällöin vapautuu uusi annos. Asetu pystyasentoon. Älä laita inhalaattoria vielä suuhun. Hengitä ulos. Älä hengitä inhalaattoriin. Aseta inhalaattori suuhun siten, että suukappale on huulten välissä. Hengitä inhalaattorin kautta, ei nenän kautta, sisään, tasaisesti ja syvään. Ota inhalaattori pois suusta. Pidätä hengitystä noin 10 sekunnin ajan tai niin pitkään kuin mukavasti pystyt. Hengitä ulos hitaasti, älä kuitenkaan suukappaleeseen. Sulje inhalaattori asettamalla peukalopainikkeelle ja liuuttamalla sitä mahdollisimman pitkälle itseesi päin. Kuuluu naksahdus. Samalla annosvipu palautuu alkuasentoon. Huuhtele suulääkkeen oton jälkeen vedellä ja sylje vesi pois ja tai harjaa hampaa. Tämä voi estää sammaksen ja käheyden esiintymistä. Puhdista inhalaattorin suukappale pyyhkimällä se kuivalla liinalla. Inhalaattorissa on laskuri, joka osoittaa kuinka monta annosta on jäljellä. Kun laskurissa näkyy 0, inhalaattori on tyhjä.